Moi. Moi, hyvää iltaa, ahkerat opiskelijat. Eikös teillä ole tosi myöhä jo yö? Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu. Mitä kuuluu teille? Onko, ette halua nukkua? On tosi paljon kello siellä. Joo, tänään oli aamuvuoro. Aha, joo. Ma'am, mikä kasvi on takana sulle? Noi on ihan, en mä tiedä, joku muratti. Muratti ehkä Oh. suomeksi ja tuossa on joku sitruunapuu. Joo. Ne on ehkä sellaisia. Mitäs Remia, mitä kuuluu sinulle? Minä ihan hyvä. Joo. Olitko sinä töissä tänään? Olen kotona tänään. Joo. On lomalla. No niin, hyvä. Se on hyvä. Mulla on tänään ollut tosi pitkä päivä. Mä aloitin aamulla 9 opetuksen, kohta 12 tuntia opetusta, niin tosi pitkä päivä. Joo. Tosi Joo. pitkä päivä. Joo. Mutta hei, puhutaan tänään. Mä luulen, tänne tulee varmaan myöhemmin vielä muita, mutta aloitetaan. Ja mulla on teille tänään vapaa-aika ja harrastukset ja taide on teema. Tykkäättekö taiteesta? Joo. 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 Minkälaisesta taiteesta tykkäät? Mitä taidetta seuraat? Mä voin laittaa, odottakaa, mä laitan täältä. Tossa on, tuolla on vähän erilaisia taideasioita. Millaisesta taiteesta sä tykkäät? Ja Saima ja Pascal, tervetuloa mukaan. Kiitos. Kiitos. Hauska tavata. Hauska tavata. Onko ollut hyvä päivä tänään? Oli pitkä päivä, No niin. koska heräsin kello 5 Oho, joo, aamulla. se on aikaisin. Miksi heräsit kello 5? Koska mulla on paljon töitä. Joo. Joo, menetkö tänään aikaisin nukkumaan? En tiedä. En tiedä vielä. Joo. Kyllä. Entäs Saima, mitä sulle kuuluu? Onko Saima? Olen hyvä. Hyvä kuuluu. Joo. Onko sulla ollut normaali päivä vai pitkä päivä Normaali vai päivä. ei Joo. stressipäivä? Normaali päivä. Ei stressipäivä. Hyvä, hyvä. Okei. Joo. Me vähän puhuttiin jo, taikka aloiteltiin Remian ja Shredvisin kanssa. Puhutaan vapaa-aika ja harrastukset on aihe, mutta puhutaan taiteesta. Taiteesta. Niin voisitte aluksi, täällä on erilaisia. Täällä on maalaustaide, paintings, Joo. maalaustaide, kuvataide. Täällä on Kuvat. arkkitehtuuri, sitten on elokuvat, musiikki, tanssitaide. Tässä on kuva tanssitaidetta. Sitten on kirjallisuus, literature. Mistä, Shredvis, mistä taiteen lajista sä tykkäät? Minkä tyyppinen sopii sulle? Minä pidän taiteen lajista. Joo. Joo. Mikä erityisesti? Onko maalaus, arkkitehtuuri, elokuva? Minä tukan maalamista. Joo. Yleensä mä tukan piirtää luontoa. Okei, sä piirrät itse. Okei, oletko hyvä piirtäjä? Joo.
Joo. Joo, hyvä. Näytä joskus, mitä sä olet piirtänyt. Joo, eli luontoa piirrät mielellään. Joo. Entäs Remia? Mistä? Minä pidän tanssista, laulasta. Ja minä teen vähän piirasta ja maalasta. Myös. Joo. Myös. Tanssista ja laulusta ja mä piirrän itse. Mitä sä piirrät? Yleensä me piirrän launassa tiimiä, Joo. luontohan. Joo. Joo. Voisin luonto. Luonto on hyvä maalaus. Eli vähän sama kuin Shredfishillä. Joo. Kyllä. Entäs Pascal, piirrätkö sinäkin vai tykkäätkö sä taiteesta? Joo, minä pidän tieteellistä. Tieteestä, joo, tiede ja taide on lähellä. Joo, eli taide on art ja tiede. Mistä tieteestä sä pidät erityisesti? Normaali tiede. Yleinen tiede, joo. Onko sulla teknologia vai onko se kulttuuri vai minkä tyyppinen tiede? Teksti. Joo. Mutta ei niin taide. No, minä tutkan, onko teatterista? Teatterista, okei, kyllä. Joo. Teatterista. Joo. Ja elokuvaa. Ja joo. Teatterista, elokuvista ja onko vielä joku? Siinä on jo ihan tarpeeksi. Teatterielokuvat. Joo, entäs Saima? Oletko taiteen harrastaja? Mä tukkaan matkustaa ja lue uskontokirja. Joo. Ja mä tukkaan maalausta. Joo, mä tykkään lukea ja katsoa maalauksia esimerkiksi. Joo, piirrätkö itse? Joo, itse. Itse myös. Joo, joskus. Okei. Okay. Vapaa-aika. Joo, jos on vapaa-aika. Joo. Täällä on erilaisia sanoja. Nämä on ehkä ammatteja, taidemaalari, kuvataiteilija, graafikko, valokuvaaja, kuvanveistäjä, sarjakuvataiteilija. Nämä on ammatteja. Rakennustaide voi olla. Ammatti, mä tukkaan leuluja. Laulaja, joo. Neuluja. Neulonta. Joo. Niin, no voi se tietysti olla joku tällainen myöskin vaatetaide, muotoilu, design. Joo. Neulonta, sä voit tehdä uusia malleja. Joo. Joo, kyllä. Joo, mutta sitten jos on rakennustaide, elokuvataide, teatteri. Siellä täällä on myös ammatteja, ohjaaja, näyttelijä. Sitten voi olla laulaja, muusikko, säveltäjä, erilaisia ammatteja, tanssija, koreografi, jos on tanssitaide. Hän on varmaan tanssija. Hän on ehkä voi olla moderni tanssija. Ja sitten täällä on kirjallisuus, voi olla kirjailija tai
runoilija? Mikä on runoilija? Tämä on literature ja kirjailija. Poet. Poet, joo, kyllä. Runoilija on poet. Kyllä, joo. Niin sieltä voi joskus löytää myöskin ammatin taiteesta. Mennään takaisin tänne ekalle sivulle. Täällä on muutama sana ja aloitetaan. Valitse yksi sana ja kerro siitä sanasta jotakin. Valitse yksi sana. Voi olla sellainen, jota et tunne, sit voit kysyä siitä lisää tai sitten voit valita yhden sanan ja selittää sanan. Ja nyt ei tarvi arvata, nyt voit heti sanoa, minkä sanan valitset. Eli ehkä haluatko Sredvis aloittaa? Minkä sanan valitset? Laulu. Joo, mitä tarkoittaa laulu? Säveltäjä. Joo. Säveltäjä säveltää laulu. Niinkö? Joo. Joo. Mitä tarkoittaa laulu? Mikä se on? Säveltäjä tekee laulun, säveltäjä säveltää sen. Mikä se laulu itse on? Laulu, laulu. Onko sinulla joku suosikki laulu? Joo. Joo, mulla on. Mikä se on? Michael Jackson. Aa, sä tykkäät Michael Jackson. Okei. Joo. Joo. Se on laulaja. Onko Michael Jacksonilla joku erityisen hyvä laulu, mistä tykkäät? Joo, paljon. No esimerkiksi yksi. En muista. Okei, mä tulkan Bob Marleysta. Joo, joo, eli Bob Marleysta No Woman No Cry. Joo, joo, ihana. Kyllä, joo, Michael Jackson tai Bob Marley. Ja sitten he ovat laulajia. Se on laulaja, artisti. Ja sitten mitä he laulaa, niin se on laulu. Joo. Mut hyvä, tämä tuli selvisi, mitä se tarkoittaa. Remia, mikä sun sana on? Ohjaaja. Ohjaaja, okei. Ohjaaja on henkilö, kuka neuvola muita tehdä asiat. Joo, neuvoja. Ensimmäksi laulan neuvolasta sävelta sanoita ja Joo. Joo, ja erityisesti teatterissa. Erityisesti Joo. teatterissa on ohjaaja, mutta Joo. laulussa myös voi olla sellainen, joka Joo. ohjaaja voi olla myös, kun sä opiskelet, supervisor. Se voi olla ohjaaja myös, mutta teatterissa, lauluissa, joo, kyllä. Toi on hyvä henkilö, joka neuvoo asioissa. Joo, kiitos. No, onko Pascal sulla joku sana mielessä? Laulusta.
Laulu sitä. Joo. Sano joku toinen vielä. Joku toinen. En tiedä, en muista. No mut ei tarvi. Sä voit kysyä, että mitä tarkoittaa tämä. Joo, mä tulkan. Hän on Turussa. Hän on olen vähän väsynyt. Robin. Robin. Aa, sä ajattelet niin kuin artisti. Joo. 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 Mut sun ei tarvi enää miettiäkään sitä niin kuin nimiä. Emme tarvita nimiä. Mut onko tässä listalla joku sellainen sana, jonka sä tunnet? Onko tässä joku uusi sana, joka kiinnostaa sinua? Näyttelijä, koskettava kappale. Joo. Mikä? Mikä sana? Ei tarvitse tuntea, ei se haittaa, jos et tiedä, mutta jos on joku sana, josta voit kertoa jotakin, niin sano. En muista, en tiedä, miksi en muista. No, mä kysyn sinulta, mikä on konsertti? Mikä on konsertti? Konsertti on ryhmä. Taide. On ryhmä taide. Konsertti. Joo. Ja mitä ryhmä tekee? Ryhmä. Oh my god. Onko se niinku play something or näytellä? Näyttelee, okei, voi olla. Tai laulaa. Eks niin, laulaa. Sing. Sing or play konsertti. Onko? Laulaa tai play. Niin, soittaa. Ryhmä soittaa. Joo. Oh, soittaa instrumentteja. Instrumentteja, joo. Yhdessä. Joo, toi on aika hyvä, Pascal sanoi, ryhmä ihmisiä. Ei yksi, ei individuaali, vaan siellä on ryhmä. Joo. Joo. Ja he soittaa instrumentteja yhdessä. Joskus voi myös laulaa. Se on konsertti, kyllä. No sit Saima, sulle vielä yksi sana. No. Minkä sanan otat? Yksi sana. Yksi sana. Joo. Kappale. Kappale, joo. Mikä on kappale? Se on kirja. Kirja. Yksi, kaksi kappale. Joo, se voi olla niin kuin kirjassa tai tekstissä. Joo. Kappale on taide. Kappale on taide osa. Joo, se on osa. Osa joo, se on osa jotakin. Ja kappale myös musiikissa, se voi tarkoittaa samaa kuin toi laulu. Eli yksi kappale, one song. Se voi olla ja yksi biisi. Kappale. Biisi, on biisi myös. Kyllä, biisi on sama. Eli laulu, biisi, kappale voi olla. Mutta toi on hyvä, mitä Saima sanoit, niin myös voi olla chapter, kappale. Chapter, joo. Joo, se voi olla niinku kappale. Ymmärrän kappale tarkoita, mutta... Niin, se voi... niin, voi olla kappale siellä, yksi kappale. Joo, kyllä, tai onko kappale? No joo, mutta hyvä. Siinä oli meidän lämmittelytehtävät, ja sitten me mennään tutkimaan vähän taidetta, ja...
No mä kysyn ensin Shredvis sinulta, käytkö sä teatterissa operassa? Joo, minä menen joskus teatterissa ja katson elokuva, mutta nyt tykkään katsoa elokuvia Netflixistä. Joo, se on aika helppo. Joo. Ja halpa. Joo, onko Netflixissä sun lempielokuvia? Joo. Minäkin. Joo, minäkin joskus. Netflixistä. Normaalisti ei ole aikaa, mutta jos on joskus aikaa, niin on ihan kiva. Joo. Entäs baletissa? Käytkö Shredvis baletissa? Minä en pidä baletista. Okei, okay, joo. Joo. Ja kuvataiden näyttely, se on ne paintings. Menetkö katsomaan joskus? Minä teidän operassa. Ai. Se on musiikki bandi. Joo. Minä kuunnelen. Joo. Siellä on musiikki tanssia yhdessä. Joo. Joo. Se on aika hieno, se on aika hieno taiteen laji. Se on joillekin voi olla vähän vaikea taiteen laji, mutta siellä voi olla myös tanssia ja laulua. Hyvin korkealaatuista laulua. Joo, opera. Joo, hyvä. No, Pascal, onko sulla joku, katsotko sä sanoit, että sä et ehkä seuraa, niin kuin et katso tauluja, mutta onko sulla joku artisti, joka maalaa, josta sä vähän tykkäät? Joo. Mä tutkasin Picasso, kun olin koulussa. Joo. Joo. Mä tykkäsin Picassosta, kun olin koulussa. Joo. Joo. Mut nyt ei enää niin paljon. En seuraa mitään. Joo, en seuraa mitään. Se on ihan hyvin sanottu. Ja onko se vähän sellaista enemmän modernia taidetta? En seuraa. Joo. Joo, en seuraa. En seuraa. Mutta mä ajattelen, että just joku Picasson maalaukset, ne ovat enemmän sellaisia vähän moderneja. Oma tyyli. Joo. No, tässä on yksi kuva. Yksi kuva. Saima, mitä sä ajattelet tästä kuvasta? Onko tämä kuva sun mielestä kaunis tai ei? Tykkäätkö tästä kuvasta? En tykkää. Joo, miksi et tykkää? Mä ajattelen, kuvasta on nauttelija. Konsertti aika joskus sama. Joo. Eli toi on fashion or joo. Design items. Joo, se on niinku sellainen no design tai sitten muotoilu tai semmoinen tyyli ehkä tässä. Tyyli. Okay. Sä et pidä tästä tyylistä, voi sanoa. En tykkää tyylistä.
en tykkää tästä designista. Joo, silmästä ei tulisi sitä kuvaa. Joo, se ei ole hyvä silmä sinulle. Joo, okei, hyvä. Kiitos. Sitten mä mennään tuonne eteenpäin ja toi sivu me katsottiin, mutta mulla on täällä nyt teille situaatioita, tilanteita. Ja nyt Sredvis, mä annan sinulle tämän numeron 1. Nyt sä olet taidemuseossa. Olet taidemuseossa. Ja museoon tulee joku mies, juoksee paljon ja sanoo, että joku varastaa lompakon. Onko, ymmärrätkö tämän? Voi kysyä. Tiedän, että olet jättinyt, mutta emme tiedä, kuka varasti. Lompakoksi voimme etsiä nyt ja ilmoittaa poliisille. Voimme etsiä ja ilmoittaa poliisille. Joo, kyllä. Joo. Ja nyt sano vielä se, miten sä aloitit. Mikä oli ensimmäinen, mitä sä sanoit? Emme ota, sanoitko jotakin, että emme? Mikä oli ensimmäinen? Emme tiedä, kuka varasti. Joo, okei. Sitten mä kirjoitin kaikki. Eli joo, emme tiedä, kuka varasti sinun lompakon. Me voidaan etsiä ja ilmoittaa poliisille. Joo. Joo. Taidemuseossa. Tällainen. Joo, kiitos. No Remia, sulla on ystävä, joka on artisti. Ja ehkä se on, no ehkä tämä ei ole se, mutta hänellä on juhla. Ensimmäinen päivä, uusi näyttely. Ja sitten on vähän nolo tilanne. Tiedätkö, mikä on nolo? Nolo. Nolo. En tiedä. Vähän shamed. Hän on vähän nolo. Mm. Joo, koska kassi menee lattialle ja siellä on pikkuhousut ja huulipuna ja erilaisia intimejä tavaroita lattialla ja sinä puhut tälle ihmiselle. Mitä sinä sanot? Minä haluan puhua jonka ihmiselle hänen ymmärrän. Anteeksi, minä näin yksi yksi kasilukun pudotti tällä, mutta en tiedä kuka on nama kasilukan. Minä pidin kaikki tavarat turvallisesti. Voin saa nama kasilukan from the... Mä voin antaa ne sinulle takaisin ehkä. Mä voin antaa ne sinulle takaisin. Joo. Niin, eli sä otit ne tavarat
Ja sitten sä pidät ne turvassa, ja jos hän tarvitsee, haluaa ne takaisin, niin sinulta saa. Okei, tosi hyvä. Joo, kiitos. No, sitten Pascalille sulle tulee, oletko sä nähnyt, tämä on oikeasti tämän näköinen tuoli. Ootko nähnyt tällaisen tuolin, pallotuolin? Onkohan Pascal siellä? Voi olla, että ei ehkä kuule. No sit ehkä Saimalle. Tässä on tällainen pallotuoli ja tämä on sellainen designer, kun Eero Aarnio suunnitteli tällaisen pallotuoli. Se on tosi tosi kallis. Se on, en tiedä paljonko se oikeasti maksaa, mutta se on suomalaisen designin museossa ja Saima, sinä olet lapsen kanssa museossa ja pallotuolissa lukee, että ei saa koskea, ei saa koskea. Mutta sinun lapsi on nopea ja hän menee istumaan tuoliin ja alarm alkaa. Paljon, paljon ääntä tulee ja uusi vartija juoksee paikalle. Mitä puhut? Sitten mä sanon, anteeksi, kenellä sano minä? Vartioille. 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 Okay. Anteeksi, mun lapsella en ymmärrä, siellä istu. Hänellä on pieni lapsi. Joo. Joo. Hän on vielä lapsi. Ei istu tuulissa. Joo. Sitä ehkä, mä luulen, että toi riittää, mitä sä sanoit ensin, että mun lapsi ei ymmärrä, että hän ei istuu ymmärrä sinne. Anteeksi, anteeksi. Anteeksi. Joo. Ja voit ehkä sanoa, että mä en voinut estää. En voinut estää. Hän oli, lapsi oli niin nopea, en voinut estää sitä. Tai... Mutta toi riittää. Hän on vielä lapsi. Hän ei ymmärrä. Ei ymmärrä, joo. Joo. Ja mä luulen, että no problem tämän jälkeen. Joo. No. Pascal? No nyt on Pascal siellä. Joo, oletko Pascal käynyt Pariisissa? Monta kertaa. Tykkäätkö? Joo, tykkään. Joo, oletko? On kaunis. Ihana kaunis kaupunki. Joo. Ja iso ja on järjestetty. Joo, hyvä järjestys. Joo. Oletko käynyt Louvressa? Ei, en. No nyt sinä käyt. Nyt imagine. Sä olet Pariisissa ja menet Louvren taidemuseoon ja siellä on olen käynyt onko Louvrensa? Joo, olet käynyt. Joo, on Belgiassa. Okei. Okay. Joo. Ei ole Louvre. Joo. No, mut kuitenkin Louvre. Louvre ei ole Louvre. Joo, se on niin kuin Louvre. En ole käynyt. Joo. Mä olen joskus paljon aikaa sitten käynyt ja se on niin iso, mega iso museo, että menisi yksi viikko tai kaksi viikkoa, että voi käydä katsomassa kaikki. Mutta joo, sä menet museoon ja katsot, että ahaa, täällä on ihana Picasson taulu. Ja sä haluat kutsua, vaimo tulee ja katsoo sitä.
mutta sun vaimo ei halua. Hän ei ole kiinnostusta. Hän haluaa juoda viiniä ravintolassa. Miten houkuttelet häntä? How you attract her? Mitä sanot? Joo, vaimo, olen nähnyt taulun Pariisissa. Voinko kutsua sinua? Että me mene ihanan taulun. On parempi, jos me mene taulun. Ja ravintola, viina ravintola. On parempi kuin ravintola viinillä sillä. Se on paljon parempi idea. Mitä sä luulet, tuleeko vaimo? Olen sanonut, että on parempi. En mene tuu mukaan. Tuu mukaan. Mene taulun. Joo. Silloin on parempi, että vaimo tulee sinne. Hyvä. Joo, kiitos. Nämä oli aika vaikeat tilanteet. Nämä on aika vaikeat tilanteet, että jos sulla on keskitason testi, ainakin Pascal valmistautuu keskitason testiin, niin nämä tilanteet on jo vaikeita keskitason tilanteita. Nämä voisi olla jopa yli keskitason, eli normaalisti situaatiot ei ole näin kompleksisia. Eli jos oli vaikea, niin no worries. Se normaalisti ne on vähän helpompia. Siinä oli vähän challenge. No joo, nyt ei oteta noita seuraavia, mutta täällä on vielä, katsotaan paljonko meillä on aikaa. Otetaan ehkä kertominen, storytelling kertominen. Ja nyt voi olla, että sä tykkäät taiteesta tai et tykkää taiteesta. Voi olla pieni kokemus, voi olla iso kokemus. Sä voit valita täältä yhden, mistä sä vähän kerrot. Eli voi olla oma kokemus taiteesta Suomessa. Ja jos sä vertaat Suomen taidetta ja sun kotimaan taidetta, se voi olla musiikki, se voi olla tanssi, se voi olla kuvataide, jos tiedät suomalaisesta taiteesta, se voi olla arkkitehtuuri, se voi olla elokuvat. Mistä sä tiedät vähän enemmän, voit kertoa ja verrata sun kotimaahan. Tai sä voit kertoa vähän minä ja taide, minun suhde taiteeseen, my relationship with art. Ja jos tiedät suomalaisesta designista se, mikä osa, mitkä asiat kiinnostavat globaalisti. Onko täällä joku taideasia, joka kiinnostaa myös toisissa maissa? Voit vähän kertoa. Sama juttu, arkkitehtuuri. Nyt valitse sellainen, mistä sinun on mukava vähän puhua. Mitäs Sredvis, haluatko olla eka? Minulla on sama kokemus. Minullakin ja suomalainen taide kiinnostaa. Sitten minä rakastan taidetta. Mm.
Joo. Eli suomalainen taide kiinnostaa sinua. Oletko sä googlannut? Tiedätkö vähän suomalaisesta taiteesta? Onko sinulla informaatiota siitä? Vai onko myöhemmin? Onko suomalaisesta taiteesta? Joo, hyvä kysymys. Onko sitä? Onko suomalaista taidetta? Osaako joku vastata? Onko suomalaista taidetta? Tietääkö joku? Joo. No en tiedä. Mulla on pieni kokemuksesta Suomessa. Minä kuulen, että suomalainen tanssia on tosi tosi kaunis ja kuule tosi populaar. Ja suosittu. Okei, joo. Suomalainen tanssi. Keneltä sinä kuulit? Joo, minä kuulen internetistä ja minä googlin. Joo. Pitää ehkä laittaa teille vähän siitä. Mulla on tuolla, mä luulen, että löydän nopeasti teille tässä lopussa vähän esimerkkejä. Joo. Ja tarkoitatko Remia kansantanssia? Kansantanssia. Joo, mä ymmärrän kansantanssia. Joo. Joo. Se on tosi mielenkiintoinen. Minä ajattelen, se on tosi vaikea tehdä. Mut eikös kaikki kansantanssit ole, koska ne on vähän erilaisia. Mikäs teidän kansantanssi on? Millaista? Indiasta. Indiassa kansantanssi on suosittu. Siellä on parempi perinteinen ja contemporary moderni tanssia on kuuluisa. Ahaa. Moderni tanssi on. Parempi on perinteinen tanssia. Se on erittäinen perinteinen tanssi. Minä pidän tehdä perinteinen tanssia. Joo, no kun sä googletit, niin huomasitko, oliko se ihan erilaista? Oliko samaa tai erilaista kuin suomalainen kansantanssi? Minä ajattelen, että suomalainen kansantanssi on eristiä indiasta kansantanssi. Koska suomalainen tanssi on nopeasti ja sen musiikki on eri. Mutta on Indian kansantanssi on hei nopea. Se on
Slow. Hidasta. Se on hidasta. Joo. Joo. Ja siinä sopii hyvin yksi sana verrattuna. Verrattuna, in comparison, verrattuna. Joo, tosi hyvä. Joo. Okei, kiinnostavaa. Joo. No entäs Pascal, haluatko kommentoida jotakin A, B, C tai D? Joo, mulla on pieni kokemus seni taisteta Suomessa, koska verituna Afrika on Afrikassa on erilainen. Suomalainen taide on on moderni. Afrika taide kasva. En muista suomalainen suomalainen design, koska kiinnostaa Afrika design. Suomalainen arkkitehtuuri kiinnostaa on myymässä paljon maailmalla. Kyllä. Joo, hyvä puheenvuoro. Kiitos Pascalille. Haluatko Saima lisätä vielä sun kommentti? Haluatko Saima kommentoida jotakin? Saimalla taitaa olla siellä jotakin. Joo. Mitä sinä ajattelet taiteesta? Tai Suomen taiteesta, sun kotimaan taiteesta? Mun kokemus on suomalainen taide on erityisesti mä en tiedä paljon kokemuksia, koska Joo, vähän sama kuin Pascal sanoi, että ei ole paljon kokemusta. Joo. Joo, kyllä. Mutta eli sillä suomalainen ihmisiä on kiinnostun taide. Esimerkiksi tanssia, laulia, nautelle, konserttia. Suomalainen ihmisen tukkaa taide. Joo, aika paljon ihmiset tykkää käydä katsomassa taidetta. Taidetta, joo. Joo, se on ihan totta. Musiikista. Mä suosittelen, jos tykkäätte musiikista, niin kuunnelkaa Lapin lauluja, Lapin joikuja. Ne ovat tosi, tosi ihania. Jos haluatte, niin mä voin laittaa videon alle linkin, niin käykää katsomassa tai kuuntelemassa. Se on, jos tykkäät kansanmusiikista tai kansantanssista, niin se joiku on sellainen ihan spesifi. Se on semmoinen tosi
minusta tosi ihana. Joo. Jotta saamme sinut, kun tulen Suomiin. Joo, niin sitten voidaan pitää ekskursio Suomen taiteeseen. Joo. Hei, hyvä. Tunti meni taas nopeasti ja tämä on iso aihe. Siitä voisi puhua paljon, mutta tässä vähän. Hyvä. Kiitos, kiitos teille ja oikein hyvää yötä. Kiitos. Hyvää yötä.